kuusessa voi olla kymmeniä hyönteisiä. Esimerkiksi kuusen karvajalan toukka, joka on väärinpäin kävelevä hammasharja. Ja se sitten sieltä kuoriutuu muutaman viikon päästä, jos se saa olla siellä sisällä sen muutaman viikon. Sitten siellä on hämähäkkejä, kaskaita, luteitteja ja kaikkien tämmöisten esiasteita hyvinkin paljon. Ja yhdessä kuusessahan neulasia yksistään voi olla jo joku noin 20-50 000, niin kyllä siellä popsittavaa piisaa. Ja nämä otukset, mitä me sisälle tuomme, ovat täysin vaarattomia ja ne eivät missään tapauksessa selviä tästä keikasta hengissä. Eli meidän sisäilmamme on liian kuiva ja liian pieni aika on siellä kuusen sisälläoloaika, että ne ehtisivät kehittyä aikuiseksi. Eli siinä käy yleensä aina vain huonosti. Mitään torjuntakeinoja ei tarvitse käyttää tässä joulukuusen sisälle tuomisessa. Et turvallisesti voitte tuoda edelleen sen joulukuusen sinne sisälle. Ja jos sieltä sitten tämmöinen toukkakin tulee vastaan, niin minä mielelläni otan tiedon siitä, koska niitä yleensä tutkijoille ei tule, mutta kaikille muille ihmisille kyllä. Sitten kun te viette taas sen kuusen sinne ulos, niin siitä on suurin osa jo lähtenyt niistä ötököistä ja kuollut myöskin jo sinä aikana, kun se kuusi on sisällä. Ja ulos viedessä, jos siellä vielä toukkia on, niin ne kuolevat kyllä sitten myöskin, koska joutuvat liian nopeasti taas takaisin kylmään. Ja leppoisaa joulua vaan sitten kaikille ja ötökkärikkaita kuusireissuja.